Oskari Kotkari, millaiset fiilikset oli, kun kutsu kävi joukkueessa? No, tosi hienot fiilikset. Ei mitään. Hyvä fiilis. Ja miten joukkueen valmistautuminen on sujunut kisoihin? No hyvin mun mielestä. Tietysti pitkä pätkä siinä leireiltä, jotta alusta asti oli mukana siinä se 4 viikkoa, mitä tässä mentiin. Ja paljon pelejä ja hyviä reenejä, että kyllä mä uskon, että ihan hyvä valmistautuminen. Millaisia lopputuloksia noissa peleissä oli? Ketä vastaan pelasitte tuossa harjoitusleirin aikana? Joo, siinä oli Latvia vastaan Saksa, Slovakia ja sitten oli tämä EHT-turnaus, niin Venäjä ja Ruotsi ja Tsekki siinä, että mitenkäs se nyt meni? Yksi tappio Slovakialle tuli, mutta muuten voitettiin, että siinä mielessä ihan hyviä pelejä. Osaat kertoa, mikä tekee Erkasta niin suositun pelaajien keskuudessa? No varmasti semmoinen antaa peräänkuuluttaa sitä urheilijan vastuuta ja sillä tavalla ja pelaajan halua, että siinä varmasti on sellainen asia, että se on, täytyy lähteä jokaisen sisältä se halu mennä eteenpäin, ja mä uskon, että se on se iso asia, että minkä takia arvostettu. Millainen joukkue on sun näkökulmasta nyt kasassa Leijonilla? Missä Leijonat on vahvoja, millä osa-alueella? Mä uskon, että hyvä joukkue ja joukkuehenki, että taisteleva ryhmä, että siinä varmasti ne isommat vahvuudet, että mä uskon, että ihan täydet mahdollisuudet menestyä. Entä kuka on Pukkarin äänekkäin kaveri? Jaa, kyllä siellä Jere tietysti on, Jere Karalahan Jere on paljon äänessä, ja sitten Komarovin Leksakin siinä tietysti paljon, ja tietysti muitakin kavereita, mutta siinä nyt päällimmäisenä. Ja vikana mä kysyn vielä, kuka vastaa musiikista ja mitä musiikkia kuunnellaan Pukkarissa? Jaa, no se kyllä vaihtelee ihan laajasta laita. Nyt on ollut semmoista aika vähän tämmöistä räppipainotteista aika pitkälle, ja sitten vähän tämmöistä enemmän konemusiikkimaailmaa, että siinä nyt on vähän vaihdellut, kuka niitä on vuorolla pyörittänyt.